Äidistä, joka lähettää haasteita teknologiayrityksille, äänitallenteisiin, jotka ruokkivat salaliittoteorioita, jotka saattavat nyt olla kumottuja, ja videoihin, jotka saattavat muuttaa koko tapauksen luonteen. Nolan Wellsin kuolemantutkinnassa on paljon päivityksiä ja uusia käänteitä, joista meidän täytyy puhua. Tervetuloa Sidebar-ohjelmaan, jonka tarjoaa Law and Crime. Olen Jesse Weber. Hyvä on. Meillä on uusia käänteitä Nolan Wellsin tapaukseen, joista meidän täytyy puhua, sillä perhe etsii epätoivoisesti vastauksia. Yleisö on ollut kiinnostunut tästä. Kyse on totuudesta, siitä, mitä tälle 18-vuotiaalle nuorelle miehelle tapahtui. On tullut uusia tietoja haasteista, äänitteistä, videoista ja virallisista asiakirjoista, mahdollisesti alkoholin käytöstä. Ja aiomme käydä kaiken läpi entisen rikostutkijan kanssa. Halusin tutkijan mukaan tähän, jotta saisimme selvyyden siitä, mitä kulissien takana tapahtuu, miten meidän pitäisi asettaa tämä kokonaiskuvaan. Tämä on tärkeä keskustelu. Nyt, jo ennen kuin aloitamme, haluan kertoa kaikille, että olemme seuranneet tätä tapausta, eikö niin? Joten jos haluat lisää yksityiskohtia, jos haluat enemmän asiakirjoja, jos haluat kaiken, mitä meillä on tähän mennessä, voit mennä meidän Law and Crime Plus-sovellukseemme, koska meillä on tapaustiedosto-osio ja meillä on kaikki Nolan Wellsin tarinaan liittyvä materiaali. Joten käy katsomassa sieltä, jos haluat tutustua asiakirjoihin itse ja nähdä tiedot omin silmin. Se on loistava tapa perehtyä tähän tapaukseen vielä paremmin. Okei, tässä on asian ydin. Mitä Nolanille tapahtui? Oliko se traaginen onnettomuus vai oliko kyseessä rikos? Käydään ensin läpi taustat ennen kuin siirrytään uusiin käänteisiin. Eli 18-vuotias Nolan Wells Ocean Springsista, Mississippistä. Hän oli yliopisto-opiskelija ja amerikkalaisen jalkapallon pelaaja. 4. heinäkuuta hän meni ystäväporukan kanssa Horn Islandille, joka on suojasaari Mississippin rannikolla, juhlimaan. Jossain vaiheessa hän katosi. Hänet ilmoitettiin kadonneeksi sinä iltana ja käynnistettiin laaja etsintäoperaatio. 2 päivää myöhemmin, heinäkuun 6. päivänä, hänen ruumiinsa löydettiin saarelta, rantaan huuhtoutuneena. Kysymys tietenkin on, mitä hänelle tapahtui? Se on yhä avoin kysymys. Kukaan ei ole julkisesti pystynyt vastaamaan siihen. Perheen teettämän riippumattoman ruumiinavauksen tuloksissa Nolanin kuolin syy ja tapa todettiin määrittämättömiksi. Patologi havaitsi, että osia hänen ruumiistaan, puhumme nyt kaulan alueesta, oli ilmeisesti poistettu osavaltion oikeuslääkärin toimesta ensimmäisen tutkimuksen aikana. Joten tämä toinen ruumiinavaus, tämä toinen tutkija, ei pystynyt selvittämään tarkalleen, mitä Nolanille tapahtui. Ei voinut sulkea pois rikosta. Ei voinut sanoa, oliko hänen kaulassaan vammoja, oliko hänen kaulassaan traumaa. Ja tämä jättää monia kysymyksiä avoimeksi. Herättää kysymyksen siitä, tekeekö osavaltion oikeuslääkäri lisätutkimuksia näille osille, ja antaako se lopullisen vastauksen siihen, mitä Nolanille tapahtui. Oliko trauma? Oliko kyseessä hukkuminen? Oliko kyseessä tapaturma vai ei? Ehkä vaikea sanoa näissä olosuhteissa. Puhutaan myös ruumiin hajoamisesta, ja ilmeisesti pään takaosasta löytyi punertavaa värimuutosta. Keskustelin lääketieteen asiantuntijoiden kanssa siitä. Jotkut sanovat, että se voi johtua hajoamisesta. Jotkut sanovat, että se voisi olla tylppävamma ennen kuolemaa, koska ruumis ei värjäytyisi noin kuoleman jälkeen. Ja muista, mitä tässä tapahtuu. Perhe haluaa vastauksia. Perhe palkkasi asianajaja Ben Crumpin ja hänen tiiminsä auttamaan tässä asiassa, tehdäkseen riippumattoman tutkinnan. Ja vaikuttaa siltä, että täällä ei luoteta poliisiin. Ja he etsivät vastauksia, joita he kokevat, etteivät saa virallisilta tahoilta. Joten käydään läpi kaikki nämä uudet käänteet. Ja ennen sitä haluan ottaa mukaan Matt Irwinin, eläkkeellä olevan rikostutkijan ja lainvalvonnan kouluttajan, joka auttaa meitä käymään kaiken läpi. Matt, hyvä nähdä sinua. Kiitos, että käytit aikaasi. Kiitos, Jesse. Okei, ensin minun täytyy puhua näistä haasteista. Ne tulivat julki viime yön. Halusin ehdottomasti käsitellä tätä. Joten Nolanin äiti, josta olemme puhuneet paljon tässä ohjelmassa, Christine Wansley, on ilmeisesti jättänyt haasteita TikTokin tietojen saamiseksi Snap, eli Snapchat, WhatsApp, Meta, Live, 360. Ne ovat osa tätä oikeusjuttua, joka koskee hänen poikansa kuolinpesää, Nolan Wellsin kuolinpesää. Ja nämä ovat hyvin tarkkoja haasteita, tuomioistuimen määräyksiä, jotka vaativat todistajaa toimittamaan asiakirjoja, tietoja tai todisteita. Ja näyttää siltä, että ne on jättänyt asianajaja Gary Bufkin, joka ilmeisesti työskentelee Ben Crumpin kanssa, jonka tiedämme perheen palkanneen asianajajakseen tässä asiassa. Ja tämä jätettiin Jackson Countyn Chancery Courtiin. Esimerkiksi tässä on vain WhatsApp-haaste, jotta saat käsityksen. Siinä sanotaan lainaus. Sinua käsketään toimittamaan 21 päivän kuluessa tämän haasteen vastaanottamisesta, mutta ei aikaisemmin kuin 15 päivän kuluttua tämän haasteen vastaanottamisesta. Tuottamaan ja sallimaan kaikkien alamainittujen asiakirjojen, sähköisesti tallennettujen tietojen, asiakirjojen ja aineellisten esineiden tarkastaminen ja kopiointi. Ja toimittamaan, postittamaan, lähettämään tai asettamaan tarkastettavaksi mainitut materiaalit kantajan asianajajalle, eli rouva Wenslin asianajajalle. Kun menet hieman alemmas, siinä sanotaan, että materiaalit on toimitettava 21 päivän kuluessa. Kaikki materiaali ja tieto, kaikissa muodoissa, jotka ovat hallussasi, huostassasi tai määräysvallassasi, tai joihin sinulla on pääsy, koskien Nolan Xavier Wellsia, hänen matkapuhelinnumeroaan, ja sitten siinä annetaan hänen sähköpostiosoitteensa. Mukaan lukien, mutta ei rajoittuen, kaikki tilin tilaajatiedot, kaikki nykyiset ja aiemmat käyttäjätunnukset, sähköpostiosoitteet, puhelinnumerot ja näyttönimet, jotka liittyvät tiliin.
tilin luontipäivämäärä ja IP-osoite, jota käytettiin tilin luomiseen. Kaikki IP-osoitteet, jotka liittyvät tilillä tehtyihin toimiin, mukaan lukien kirjautumiset, salasanan palautukset, kaksivaiheisen tunnistautumisen käyttöönotot, kaikki IP-osoitteet, jotka liittyvät kaveritapahtumiin tilillä. Kaikki tilille julkisiksi asetetut viestit sekä kaikki siihen liittyvät tiedot ja metatiedot. Kaikki tilin ei-sisältöön liittyvät tiedot. Kaikki tiedot, jotka tunnistavat tai joita voidaan käyttää tunnistamaan minkä tahansa osapuolen, joka viestii tilin kanssa. Sekä kaikki yhteydenpito, mukaan lukien viestit ja ryhmäviestit tilille, tililtä tai tiliä koskien. Kaikki valokuvat, videotallenteet, äänitallenteet, sisältö, liitteet, tekstitiedostot, litteroinnit, GPS-tiedot, sijaintitiedot, metatiedot, lähettäjän kuittaus, aikaleima, logit, laitteen tunnisteet, kaverilistan historia sekä kaikki muut sähköisesti tallennetut tiedot kaikista mahdollisista muodoista, jotka liittyvät millään tavalla tiliin. Nyt. Miksi tämä on olennaista? Annan sinulle esimerkin. TMC:n mukaan Christine oli käyttänyt Life 360-sovellusta jäljittääkseen poikansa puhelimen, joka oli ilmeisesti hänen ystäviensä kanssa. Ja sitten hän vertasi sen sovelluksen sijaintitietoja Snapchattiin, ja raportin mukaan tiedot eivät täsmänneet. Tiedämme myös, että jossain vaiheessa kerrottiin Christinen pohtineen, oliko Nolanin puhelimesta poistettu materiaalia, että hänen Snapchat-tilillään ei kuulemma ollut yhtään kuvaa tai videota. Tiedämme myös, että Nolanin väitetty ystävä Warren Hudson kertoi Brandon Tatumille Officer Tatum-ohjelmassa, tässä YouTube-ohjelmassa, lainaus. Meillä ei ollut mitään syytä käyttää Nolanin puhelinta. Kukaan ei koskenut Nolanin puhelimeen. Jos kukaan meistä ei olisi koskenut Nolanin puhelimeen, niin silloin ei ole mitään syytä sille, että mitään olisi poistettu. Hyvä on. Tiedän, että tämä ei liity aiheeseen, mutta minun täytyy mainita sponsori, joka mahdollistaa tällaisten jaksojen tekemisen. Ja uskon, että tulet pitämään tästä. Koska oletko koskaan katsonut vanhaa kuvaa itsestäsi ja ajatellut, että vau, ihoni näytti paljon terveemmältä, näytin paljon nuoremmalta. Ja katso, kun vanhenet, näet tummat läiskät, pienet juonteet, sameuden. Siksi minun täytyy kertoa sinulle tästä juuri nyt. Tämä on Gio. GU Skincare. Tämä, mitä pidän kädessäni juuri nyt, on ikääntymistä ehkäisevä kosteusvoide. Ensinnäkin, avaat sen. Se tuoksuu upealta. Ja levitän sitä iholleni. Se on niin sileää. Ihosi tuntuu paljon paremmalta. Ja se on korealainen ihonhoitomerkki. Se auttaa ihoasi näyttämään terveemmältä, sileämmältä ja nuorekkaammalta. Ja heidän suositut uudistavat kasvovesilappunsa ovat käytännössä koko korealainen ihonhoitorutiini yhdessä pyyhkäisyssä. Kun katsot arvosteluja, ihmiset sanovat saavansa paljon kehuja ihostaan tämän käytön jälkeen. Kosteutus, ravitsevuus, GU:n Glow Up-paketti, joka sisältää heidän kuorivat kasvovesilappunsa ja kosteusvoiteensa, jossa on NAD+. Se on täydellinen kaikille, jotka haluavat kokeilla GU:n koko rutiinia. Ja minun täytyy sanoa, vain rajoitetun ajan. Jiulla on nyt aivan mieletön tarjous meidän kuuntelijoille ja katsojille, koska heidän Glow Up-pakettinsa on jo valmiiksi jopa 45% alennuksessa tällä hetkellä. Mutta meidän kuuntelijat, meidän katsojat voivat nyt saada vielä 20% lisäalennuksen sekä ilmaisen toimituksen koodilla SIDEBAR osoitteessa jyuskin.com. Se on jyuskin.com. Käytä koodia SIDEBAR saadaksesi vielä 20% lisäalennuksen. Ja kun olet tehnyt ostoksen, he kysyvät sinulta, mistä kuulit heistä. Näytä meille vähän rakkautta. Anna meille tukea. Kerro heille, että tulit meidän ohjelmamme kautta. Arvostamme sitä todella. Matt annoi sinulle paljon käsiteltävää. Miksi näemme näitä haasteita? Luulen, että tässä on meneillään pari asiaa. Ensinnäkin tämä kieli näissä haasteissa on melko tavanomaista mille tahansa haasteelle, joka vaatii sähköisen palveluntarjoajan tietojen luovuttamista. Nämä ovat juuri sellaisia asioita, joita etsisit kootessasi tapausta. Odotan, että Jacksonin piirikunnan sheriffin virasto vaatii samanlaisten tietojen luovuttamista joko haasteella tai etsintäluvalla. Mutta mielestäni tämä kertoo siitä, että Nolan Wellsin perheellä, kuten he ovat ilmaisseet, ei ole luottamusta viranomaisten tutkinnan rehellisyyteen tai puolueettomuuteen. Siksi he tekevät omaa tutkimustaan. Ja mielestäni päästään suurempaan kysymykseen siitä, miksi niin suuri osa tästä maasta puhuu tästä tapauksesta juuri nyt. Mainitsin sinulle aiemmin keskustellessamme, että on olemassa perusteltuja syitä, miksi jotkut ihmiset eivät luota viranomaisiin. Jos tarkennetaan asiaa, tässä maassa on kauhea historia mustien miesten, erityisesti nuorten mustien miesten kohdalla, jotka on murhattu valkoisten miesten toimesta, ja nämä ovat päässeet siitä kuin koira veräjästä. Ja valitettavasti monissa näistä tapauksista viranomaisten rooli on vaihdellut välinpitämättömyydestä osallisuuteen, erityisesti Mississippissä. Tarkoitan, että Emmett Tillin ruumis löydettiin veden alta sen jälkeen, kun valkoiset miehet olivat murhanneet hänet ja päässeet siitä kuin koiraveräjästä. Noin 4 tai 5 tunnin ajomatkan päässä siitä, mistä Nolan löydettiin. 3 kansalaisoikeustyöntekijää, jotka valkoiset miehet sekä Ku Klux Klanin jäsenet että poliisit murhasivat, löydettiin alle 200 mailin päästä siitä, mistä Nolan Wells löydettiin. En siis halua esittää mitään syytöksiä Jacksonin piirikunnan sheriffin virastoa kohtaan, enkä todellakaan väitä tietäväni, miten Nolan Wells kuoli.
Mutta minua ei yllätä, että musta perhe Mississippissä, ottaen huomioon tämän historian, esittäisi kysymyksiä, kun heidän poikansa kuolee salaperäisesti, eivätkä he hyväksyisi viranomaisten kertomaa sellaisenaan. Joten mielestäni nämä haasteet ja tämä riippumaton tutkinta kertovat juuri siitä. Ei, toit esiin hyvän pointin. Heidän huolistaan, heidän varauksistaan, heidän tarpeestaan saada vastauksia, heidän tarpeestaan saada läpinäkyvyyttä. Yksi asia, jonka sanon, on se, että kun palkkaat Ben Crumpin, olemme puhuneet tästä aiemmin, se asettaa paljon painetta, tuo tapauksen valokeilaan ja painostaa viranomaisia tekemään perusteellisen tutkinnan ja antamaan vastauksia yleisölle. En sano, etteivätkö he olisi tehneet niin muutenkin, mutta tiedäthän, perheellä oli huolia siitä, että vaikutti siltä, kuin viranomaiset olisivat automaattisesti sanoneet, ettei rikokseen viittaavaa ollut, ettei tässä ollut mitään epäilyttävää. Minulla on kuitenkin kysymys. Otit esiin tärkeän asian. Sanoit, ja korjaa jos olen väärässä, en halua laittaa sanoja suuhusi, että todennäköisesti olettaisit viranomaisten yrittäneen hankkia samat tiedot, jos he eivät tehneet niin. Jos käy ilmi, he eivät yrittäneet saada samoja tietoja näiltä sosiaalisen median yrityksiltä. Ja Nolanin perhe on. Tarkoittaako tuo sinusta puutetta tutkinnassa? Kyllä, niin se olisi. Tarkoitan, että heidän pitäisi tässä vaiheessa etsiä tietoa kaikista mahdollisista lähteistä, mukaan lukien henkilölähteet. Ja olen kuullut, että heidän on raportoitu puhuneen yli 60 ihmiselle, mutta heidän pitäisi ehdottomasti etsiä kaikenlaista todistusaineistoa sähköisestä mediasta. Ja mitä Anteeksi, jatka vain. Tarkoitan, mihin he käyttäisivät sitä? Mitä he yrittäisivät selvittää? Kun olet tutkija ja saat kaiken tämän tiedon, mitä teet sillä? No onhan siinä muutama asia, eikö? Heidän pitäisi tarkistaa kaikkien niiden puhelimet saarella, jotka ovat tulleet esiin tutkinnassa ja kertoneet olleensa tekemisissä tai edes nähneensä Nolan Wellsin 4. heinäkuuta. Ja käymällä läpi kaikki nuo sähköiset tiedot, tarkastelemalla viestintää, tarkastelemalla kaikkien niiden laitteilla olevia kuvia, jotka olivat tekemisissä Nolan Wellsin kanssa Horn Islandilla sinä päivänä, ei vain hänen ystäväpiirinsä. Heidän pitäisi myös selvittää näiltä sähköisten palvelujen tarjoajilta, oliko sinä päivänä Nolanilta kuvia tai muuta viestintää, jota ei jostain syystä ole hänen puhelimessaan. Hänen pitäisi esimerkiksi etsiä. Tämä tieto kertoisi sinulle, jos jotain olisi poistettu. Hyvin usein, kun joku poistaa sisältöä puhelimestaan, se säilyy sähköisten palveluntarjoajien palvelimilla. Osa siitä riippuu sovelluksesta, osa taas riippuu niistä käyttöoikeuksista ja yksityisyysasetuksista, jotka olet määrittänyt laitteellasi. On kuitenkin täysin mahdollista, että joku uskoo poistaneensa jotain laitteeltaan, mutta tieto säilyy silti sähköisen palveluntarjoajan palvelimilla. Vaikuttaako sinusta siltä, että he valmistelevat jonkinlaista oikeusjuttua? Ei olisi ensimmäinen kerta, kun joku nostaa kanteen saatuaan tiettyä tietoa, mahdollisesti oikeuden määräyksellä. Onko se jotain, mitä mietit? Muista, että hänellä ja hänen perheellään on asianajaja. Se on ehdottomasti mahdollista, ja tiedäthän, ei ole epätavallista, että joku haluaa vaatia vastuunkantoa, kun menettää läheisensä. Ja erityisesti jos tunnet, että viranomaiset eivät hoida tehtäviään tehokkaasti, oikeusjuttu voi olla yksi tapa vaatia jonkinlaista vastuunkantoa. Muuten, kuinka tarkkoja nämä sovellukset ovat mielestäsi tai asiantuntemuksesi mukaan, mitä tulee jonkun sijainnin seuraamiseen? Sanoisin, että monet näistä sovelluksista ovat todella tarkkoja. Nehän toimivat satelliittien avulla. Ja siis jouduin ihan hiljattain auttamaan tytärtäni löytämään puhelimensa sovelluksen avulla. Ja pystyin paikantamaan sen kirjaimellisesti ehkä noin muutaman metrin päähän siitä, mihin hän oli sen jättänyt. Nämä sovellukset ovat siis todella tarkkoja. Ja jos esimerkiksi Nolan Wellsilla olisi ollut käytössään jokin muu älylaite, kuten älykello tai jotain vastaavaa, ne voisivat varmasti näyttää, kuinka kaukana Nolan Wells oli puhelimestaan kyseisen päivän aikana. On hyvä, että isä on etsivä. Mikään ei mene hukkaan. Mikään ei jää huomaamatta. Se on aika siistiä. Selvä, laitamme sen sivuun. Halusin aloittaa sillä, koska se tuli juuri esiin. Mutta jo ennen kuin se tuli esiin, kun pyysimme sinua mukaan ohjelmaan, oli vielä jotain muuta, johon meidän piti puuttua. Tämä video. Tämä on iso juttu, koska yksi iso kysymys tässä tapauksessa on aina ollut se, että jäikö Nolan Wells Horn Islandille puhumaan nuoren naisen kanssa? Eikö hän palannut veneeseen? Eikö hän palannut mantereelle? Eikö hän palannut veneeseen ystävien kanssa? Eikö niin? No, tässä on tämä. Eli tämä, mitä näet, on uutta videota, jonka Officer Tatum on tiettävästi saanut haltuunsa. Eikö niin? Brandon Tatum, Officer Tatum Show. Ja hän on muuten kyseenalaistanut sen kertomuksen, että rodulla olisi automaattisesti ollut osuutta siihen, mitä Nolanille tapahtui. Mutta tässä videossa näet, ketkä vaikuttavat olevan Nolanin ystäviä veneessä, eikä Nolanista näy jälkeäkään. Nyt uskomme, että tämä on kriittiseltä hetkeltä. Muistutuksena, tämä on se hetki, kun veneellä ilmeisesti oli ongelmia, sinne tuli vettä sisään. Käymme tätä läpi hieman tarkemmin,
koska tässä on myös äänitallenne, joka mielestäni on todella olennainen. Ja he tarvitsivat hinausta. Palaamme vielä siihen, miten niin kävi. Mutta kun katsot tätä videota, kaiken perusteella Nolan Wellsista ei näe merkkiäkään tässä videossa. Ja kuten TMZ raportoi, tämä olisi linjassa heidän raportointinsa kanssa, heidän lähteidensä mukaan. Viranomaiset uskovat, että Nolan jäi Horn Islandille viitaten 2 todistajaan, jotka ilmeisesti kertoivat tutkijoille nähneensä Nolanin saarella veneen lähdettyä. Tämä on yhdenmukaista Mississippin meriluonnonvarojen osaston poliisiraportin kanssa, jonka ABC News on saanut haltuunsa, ja jossa väitetään, että Nolanin ystävät kertoivat viranomaisille, lainaus, että heidän lähtiessään hän oli tuntemattoman naisen seurassa, ja että hän päätti jäädä saarelle. Matt, mielestäni tämä video on varsin ratkaiseva, erittäin tärkeä. Olen samaa mieltä. Tarkoitan, että videon perusteella näyttää siltä, ettei Nolan ollut veneessä. Nyt. Tarkka ajoitus on asia, johon ihmisten täytyy paneutua tarkasti vertaamalla videon ajankohtaa hinausyhtiölle tehtyyn hätäpuheluun. Kaikki nämä asiat tulevat olemaan tärkeitä osia tutkinnassa, mutta ainakin ensisilmäyksellä, ensikatsomalta, tämä video vaikuttaa tukevan väitettä, että Nolan ei noussut siihen veneeseen ystäviensä kanssa. Tarkoittaako tämä, että se vapauttaa kaikki veneessä olleet vastuusta? Tarkoittaako tämä, että jos Nolanille tapahtui jotain, sen täytyy tapahtua Horn Islandilla? No, esität 2 kysymystä. Se viittaisi vahvasti siihen, että jos Nolanille tapahtui jotain, se tapahtui Horn Islandilla, tai ainakaan se ei tapahtunut sillä veneellä. Se ei kuitenkaan välttämättä tarkoita, että veneellä olleet ihmiset olisivat syyttömiä. Mitä Nolanille tapahtuikin, se olisi voinut tapahtua heidän osallisuudellaan tai ilman sitä, heidän tietäen tai tietämättään, jossain muualla tai jonain muuna aikana. Mutta se kylläkin vaikuttaa tukevan heidän lausuntojaan ainakin ensisilmäyksellä ja pintapuolisesti tarkasteltuna. Mutta tämä auttaa tutkintaa, koska nyt, kun mahdollisesti tarkastellaan, meidän täytyy katsoa mannerta. Meidän täytyy tarkastella, mitä tapahtui tietyn ajan kuluttua. He voivat rajata aluetta. He voivat tarkastella aluetta tarkemmin, selvittääkseen, mitä Nolan Wellsille tapahtui, eikö niin? Koska kun tämä tapahtui alun perin, oli keskustelua siitä, nousiko Nolan takaisin veneeseen, menikö hän mantereelle, tapahtuiko hänelle jotakin. He laittoivat hänet takaisin veneeseen, tiedäthän. Heittivät hänen ruumiinsa veteen, tiedäthän. En sano, että se olisi ollut varteenotettava teoria, mutta sellaista oli liikkeellä. Jos et näe häntä veneessä siinä vaiheessa, tämä uskoakseni auttaisi tutkijoita rajaamaan sitä, mihin heidän täytyy keskittyä. Se antaa varmasti jonkinlaista suuntaa tutkinnalle. Mielestäni jälleen kerran julkisesti tiedossa olevien tietojen perusteella vaikuttaa siltä, että on liian aikaista sulkea mitään pois tässä vaiheessa, mutta se voi ainakin siirtää painopistettä. Tässä vaiheessa kuulostaa siltä, että lainvalvontaviranomaisten mukaan he ovat puhuneet ihmisten kanssa, jotka väittävät nähneensä Nolan Wellsin saarella elossa sen jälkeen, kun hänen ystävänsä vene oli lähtenyt. Nyt on yhä joitakin kysymyksiä siitä, keitä nämä ihmiset ovat ja miten he tietävät, että kyseessä oli Nolan. Ovatko nämä ihmiset, jotka oikeasti tuntevat hänet, vai ovatko nämä ihmisiä, jotka vain näkivät pitkän mustan miehen ja erityisesti kaiken uutisoinnin perusteella olettivat, että kyseessä oli Nolan. Joten siellä on yhä paljon kysymyksiä vailla vastausta, mutta jos oletetaan, että on ihmisiä, jotka näkivät hänet elossa saarella sen jälkeen, kun hänen ystävänsä lähtivät, se siirtäisi tutkinnan painopistettä siihen, mitä tälle nuorelle miehelle tapahtui iltapäivällä noin 3:15 jälkeen. Ja kuka näki hänet viimeksi elossa? Tarkoitan, että se henkilö tulee mahdollisesti olemaan yksi tämän tapauksen tärkeimmistä todistajista. Niin, siitä tulee todella mielenkiintoista, eikö? Ajatus siitä, mitä Nolanille oikein tapahtui, kukaan ei nähnyt mitään. Vaikka hän olisikin, jos hän hukkui vahingossa, kukaan ei nähnyt häntä. Kukaan ei yrittänyt auttaa häntä. Se on hyvä pointti. Se on hyvä kysymys. Ja se kyllä saa minut miettimään. Uskoisitko, ennen kuin puhumme äänitteistä hetken päästä, uskotko, että viranomaiset saattavat tietää enemmän, paljon enemmän kuin mitä he tällä hetkellä kertovat? Uskotko, että heillä saattaa olla mahdollisia todistajia, jotka ovat antaneet lisätietoja Nolan Wellsin viimeisistä olinpaikoista, mutta he eivät ole vielä jakaneet sitä tietoa? Odottaisin, että asia on näin. Toivoisin todella, että asia on näin. Jälleen kerran, joidenkin raporttien mukaan he väittävät puhuneensa noin 60 ihmisen kanssa. Ilmiselvästi kaikki nämä lausunnot eivät ole tällä hetkellä julkisia. Mainitaan myös, että tämä tapaus menee suuren valamiehistön käsiteltäväksi, mikä on kai tämän alueen Mississippissä normaali menettely. Ja jos aiot viedä tapauksen suuren valamiehistön käsiteltäväksi, haluat, että valamiehistö kuulee todisteet ensimmäistä kertaa siellä, eikä niin, että niitä on paljastettu etukäteen. Minä vain soitin videon. Siirrytään nyt ääneen. Katsokaa. Hei, olemme Hornin länsikärjessä ja meidän pilsipumppumme lakkasi toimimasta. Olemme menossa. Me uppoamme. Voisitteko kaikki tulla auttamaan? Meillä on jäsenyys. Kyllä. Kuinka korkealle vesi nousee, herra? Se nousee. Me vain ajattelemme. En tiedä. Me uppoamme. Niin, olemme puhuneet tästä aiemminkin, eikö niin? Tämä äänite
jonka Mississippin meriresurssiosasto julkaisi. Se antaa meille vilauksen siitä, mitä sinä päivänä tapahtui. Se antaa meille vilauksen tästä kaoottisesta tapahtumasta vesillä heinäkuun 4. Koska tämä on yksi ensimmäisistä äänitteistä, joita kuulemme tuolta päivältä, ja joka tallentaa ne paniikinomaiset hetket, kun tämä tähän ryhmään liitetty vene alkoi ottaa vettä sisään. Syynä oli, ilmoituksen mukaan, pettänyt pilssipumppu. Ja tämä on vene, jossa uskomme Nolanin olleen jossain vaiheessa. Mutta kun vertaat sitä siihen videoon, josta juuri puhuimme, ei vaikuta siltä, että hän olisi ollut siinä silloin. Joten he pyytävät hinausta. Ja mielenkiintoista kyllä, ymmärryksemme mukaan raportoinnin perusteella on itse asiassa raportoitu, että toinen vene päätyi auttamaan heitä. Toinen vene, joka oli ankkuroituna siellä, eikä kyseessä ollut yksityinen hinausyritys. Ja raporttien mukaan Nolanin ystävät sanovat, että he lähtivät Horn Islandilta kello 4.30. Joku kertoi heille ilmeisesti nähneensä Nolanin Horn Islandilla kello 18.00. Ystävien mukaan he näkivät Nolanin viimeksi kello 15.00. Mutta tästä meidän täytyy puhua. Tästä äänitallenteeseen liittyvästä uudesta käänteestä. On olemassa teoria, joka nousi esiin, kun tämä video ja äänitallenne julkaistiin. Äänitallenteesta oli uusi versio, jota TMZ oli parannellut. Kun kuuntelet sitä, on olemassa teorioita. Jotkut uskovat, että taustalla voi kuulla jonkun sanovan, onko hän kuollut. Nolan herää. Tarkista hänen rintansa. Puhuin oikeusäänitutkimuksen asiantuntijan kanssa. Robert Fried News Nation-ohjelmassani Jesse Weber Livessä. Hän vertasi molempia versioita. Hän vertasi VFABn verkkosivulta saatua versiota ja TMZ:n versiota. Ja hän sanoi, että TMZ:n uusi paranneltu äänitallenne oli pidempi kuin toinen. Hän laati molemmista videoista transkriptiot. Ja tässä on, mitä hän löysi. Noissa transkriptioissa Analyysisi perusteella. Sanoko kukaan, onko hän kuollut? Tarkista hänen rintansa. Nolan herää. Jotain sellaista. Se on hyvin vääristynyt. Vaikka kuulisit sen alkuperäisestä versiosta tai joka parannellusta ääniversiosta, joidenkin käyttämämme ohjelmistojen on silti hyvin vaikea edes tunnistaa tuollaisia sanoja. Eikä mitään sellaista ollut lähelläkään niissä transkriptioissa, joita näimme. Hän sanoi kyllä, että haluaisi alkuperäisen lähteen äänitiedoston, eikö niin? Oletan, että viranomaisilla on se lähde, koska hän sanoi, että oli tehty sensurointeja. Oli sensurointeja. Joten hän oli utelias siitä, miten äänitallenne oli tuotettu. Ja jopa tässä videossa kuulet sensurointeja. Sanoin hänelle, että jos esimerkiksi on sensuroitu jokin kohta henkilökohtaisia tietoja, esimerkiksi puhelinnumero, kun sensurointi tapahtuu, saatat kuulla taustalla jotain. Ja niin, tiedätkö, tilinumeroita ja muita vastaavia tietoja jaettiin. Joten hän haluaa alkuperäisen videon. Hän haluaa tarkastella metatietoja. Matt, mikä on johtopäätöksesi tästä? olen siis kuunnellut alkuperäisen videon, ainakin niin kuin sitä on esitetty eri mediakanavilla. Ja olen kuunnellut myös parannetun version. Ja aivan rehellisesti sanottuna, voin kuulla hälinää taustalla. Saan selvää muutamasta sanasta. Mukaan lukien joitakin kirosanoja ja jotain tyyliin voi luoja. En voi sanoa varmasti, sanotaanko niitä asioita, joita jotkut luulevat kuulevansa. Ääni on hyvin vääristynyt. Arvostan sitä, että ihmiset yrittävät ihan kirjaimellisesti saada melun läpi selvää siitä, mitä taustalla tapahtuu. Mutta mielestäni se on vain, meillä ei ole tarpeeksi tietoa, ainakaan musta ei tunnu, että mulla olisi tarpeeksi tietoa julkisesti saatavilla olevien tallenteiden perusteella tietääkseni, mitä taustalla sanotaan. Se on reilua. Se on reilua. Ehkä kysymys on, olisiko sinusta järkevää, että jos joku soittaa hätäpuhelun, he tekisivät sen kahdesta syystä. Ensinnäkin, jos Nolanilla olisi jokin hätätilanne tai hän olisi pulassa, eikö siitä välitettäisi tietoa hätäkeskuksen radioliikenteessä? Ellei sitten ole niitä, jotka sanovat, hei, aluksella olleet ihmiset olivat vastuussa. Jos asia on niin, miksi soittaisit puhelun, kun tämä tapahtuu taustalla? Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Ehdottomasti ymmärrän, mitä tarkoitat. Joten ei ole epätavallista, kun ihmiset lavastavat rikospaikkaa, peittelevät rikosta, että he soittavat hätänumeroon osana rikospaikan lavastusta. Mutta näin tapahtuu yleensä tapauksissa, joissa on kyse ennalta suunnitelluista murhista. Se on hyvin kylmäverinen ja laskelmoitu teko. Kyse on noin puolesta tusinasta noin 19-vuotiaasta miehestä. En saa vaikutelmaa, että tässä ryhmässä olisi valtavasti rikollista taitavuutta tai kylmäverisyyttä, ainakaan sen perusteella, mitä on raportoitu. Olisi minulle hyvin yllättävää, jos he tarkoituksella lavastaisivat hätäviestin peittääkseen jonkin rikoksen. Olisi minulle vieläkin yllättävämpää, jos he päättäisivät soittaa nauhoitetun puhelun samalla kun taustalla olisi meneillään jotakin jonkinlaiseen rikokseen liittyvää,
tai että jotakin sellaista olisi juuri tapahtunut. Ja viimeinen asia, jonka sanoisin siitä, on se, että jos tämä on jonkunlainen salaliitto, jossa noin 7 ihmistä tietää asiasta, Nolan Wellsiin kohdistuu jonkunlainen rikos ja yksi tai useampi heistä oli siihen osallisen. Minusta vaikuttaa hyvin epätodennäköiseltä, että nämä ihmiset pystyisivät ylläpitämään tällaista hiljaisuuden salaliittoa jo lähes kuukauden ajan. Tarkoitan jopa kokeneiden, kovien, järjestäytyneiden rikollisryhmienkin keskuudessa. Mitä useampi ihminen on mukana salaliitossa, sitä todennäköisempää on, että joku puhuu. Eivätkä nämä vaikuta olevan sellaisia järjestäytyneitä kovia rikollisryhmiä. Olisin todella yllättynyt, jos vaikenemisen salaliitto, jolla peiteltäisiin Nolanille tehtyä rikosta, olisi kestänyt näin pitkään. Ja jos se todella olisi kestänyt, se ei voisi jatkua enää kovin pitkään. Minun täytyy nostaa esiin vielä yksikään. ABC:n kaltaiset tiedotusvälineet ovat raportoineet, että Mississippin meriluonnonvarojen osastolta lähetettiin ilmeisesti 5. heinäkuuta asiakirja, jossa oli alustavia tietoja. Silminnäkijät kertovat viranomaisille sinä päivänä, että Nolan oli juonut runsaasti ystäviensä kanssa Horn Islandilla. Nyt tämä on heidän kertomuksensa. Emme tiedä, onko tämä totta. Mutta se oli osa raporttia, joka laadittiin melko lähellä sitä aikaa, kun Nolan Wellsia etsittiin. Mitä meidän pitäisi ajatella siitä? Miten se sopii tutkintaan? No. Mielestäni meidän täytyy olla varovaisia tuollaisten väitteiden kanssa. Toki päihtyneenä oleminen lisää riskiä, että joku joutuu vaaraan. On vain vaikeampaa huolehtia itsestään, jos on voimakkaasti päihtynyt. Mutta haluaisin tietää, keitä nämä todistajat ovat ja miten he päätyivät siihen johtopäätökseen. Näkevätkö he hänen käyttäytyvän tavalla, joka viittaa päihtymykseen? Näkevätkö he hänen juovan suuria määriä alkoholia? Tiedäthän, aivan heidän edessään. Tiedämmekö edes varmasti, että se oletettu päihtynyt henkilö, jota he kuvailevat, on Nolan Wells? Eli tässä on paljon avoimia kysymyksiä ja meidän täytyy olla todella varovaisia kaiken suhteen, mikä edes etäisesti muistuttaa uhrin syyllistämistä. Tosiasia on, odottaisin, että Horn Islandilla heinäkuun 4. päivän viikonloppuna siellä oli paljon nuoria, jotka joi todella paljon alkoholia ja jokainen muu noista nuorista pääsi turvallisesti kotiin. Joo, odotamme toksikologisten tutkimusten tuloksia, eikö niin? Tämä riippumaton ruumiinavaus, kuten kerroimme, oli rajoitettu sen ruumiin kunnon vuoksi, joka annettiin tälle tutkijalle. Olemme aiemmin puhuneet siitä, kuinka osavaltion kuolinsyyn tutkija näyttää pitäneen itsellään tiettyjä kaulan tai kurkun osia, mahdollisesti lisätutkimuksia varten, mahdollisesti vammojen tai hukkumisen varalta. Mutta toksikologia tulee olemaan avainasemassa, eikö niin? Sitä minä mietin. Mitä se tulee meille kertomaan? No, toksikologia voi kertoa meille, mitä aineita Nolan Wellsilla oli elimistössään. Se ei silti oikeastaan vastaa kysymykseen, miksi tämä nuori mies menetti henkensä. Se on tieto, mutta se ei ole vastaus. Yksi vaikeuksista on se, että kun käsittelet hukkumista, voi olla hyvin vaikeaa, jos siitä on kyse. Voi olla hyvin vaikea tietää, mitkä olosuhteet olivat. Työnnettiinkö joku veteen? Oliko hän päihtynyt? Työnsitkö sinä hänet veteen? Piditkö jotakuta veden alla? Ehkä jokin fyysinen todiste on jäänyt jäljelle. Myös hajoaminen vaikeuttaa asiaa, joten tämä on vaikea tapaus. Katsotaan, mihin tämä etenee. Haluan vain, että perhe saa vastauksia. Todella haluan. Haluan, että he saavat tämän asian jotenkin päätökseen. Tavalla tai toisella. Katsotaan, miten tämä etenee. Aion seurata tätä tarkasti. Matt Irvine. Kiitos paljon, että käytit aikaasi. Arvostan sitä todella. Kiitos, Jesse. Ja siinä kaikki tältä erää täältä Sidebarista. Kaikki. Kiitos paljon, että liityitte seuraamme. Ja kuten aina, tilatkaa kanavamme YouTubessa, Apple Podcasts, Spotify, missä tahansa kuuntelettekin podcasteja. Voitte myös katsoa meitä NBC:n Peacockissa. Jos haluatte seurata minua X:ssä ja Instagramissa News Nation-ohjelmassani Jesse Weber Livessä maanantaista perjantaihin kello 23.00 itäistä aikaa. Nähdään ensi kerralla. Kaikki.